mä täällä ja kuvaan video. Taas. En tiedä mitä mä tässä videossa nyt tällä kertaa teen. Joo. Oottakaapa se. Moi! Mä sain Sanchikunilta monta euroa. Kiitos Sanchi. Kiitos toimesta. Sanchi. Mikä se on? Kiitos. Mä en tiedä mitä mä voin antaa takas. Mä en tiedä. Ei ole enää miljoonaa. Eiku siis timanttejakaan enää. Kiitos Sanchi, kun oikeesti. Kyllä mä lahjaakaan voi antaa, koska 10. Kun mä annoin jo 10 lahjaa sitten erikoilla, niin mä palkitsen Sanchin kyllä. Erikoilla, koska ei siis muilla kuin nimuilla tarkoitin. Joo. Kiitos Hansi tosi paljon niistä nimun erkoista eikä nimuista. Joo, ottakaa. Hansi. Äitkin. Siinä oikeesti on kamu, minkä yhdellä kamuks. Oikeesti kattokaa. En mä voin muista antaa kun mitään nyt takaisin. Paljon Sanchi oikeesti. Mitä antaa takas. Mut ei mä tässä muuta viikkoa. Koska mä en keksi mitään. Moikka.